tänään Varsissa uppoudutaan viikonloppuna pelattuun kierrokseen. Katsotaan, jatkuuko Henri Parosen mukaan Barcelonan voittoputki kuinka pitkään ja oliko tuo yksittäinen superpeli Chelsealta. Kaikkea tätä on luvassa tänään Varsissa. No niin, taas lähti uusi viikko käyntiin täällä olla vieläkin, ollaan studiossa. Ei olla vielä saada, saatu häätöä täältä. Kivasti tuli teiltä kaikilta kuuntelijoilta positiivista palautetta sen suhteen, että äänen, äänenlaatu kuulosti paremmalta ja miehet kuulemma myös mikrofonin takaa näytti paremmalta, vaikka te ette meitä nähnytkään, mutta tota, liikaviisas siinä, kun sitä kolanokkoas nautiskelet, niin kerroppas meille vähän, mitäs meni viikonloppu? Viikonloppu meni tota futista katselle ja tota, sitten oli yhdet juhlat tuossa lauantaina, mutta päätin sitten, vaikka oli ilmaisen viinan bileet, niin päätin, että en juo. Oho. Niin sitten ne olikin semmoiset ahistusbileet. <tot> <tajus> niin mä toi meidän editoija, joka tuossa pleksin takana tahan riehui, tuossa selitti äsken, että se on ollut mummotunnelissa ilman tota alkoholia. Mä sanoin, että toi on jonkunnäköinen niinku hullu simulaattori, mutta ei se ilmeisesti teikäläiselläkään yhtään helpompaa ollut ei ollut juhlissa, missä ei käytännössä tunne ketään ole niin siitä ei kyllä niin tule lasta aika paskaa. Se on ahistavaa. Se, Se on ihan on. hirveätä paskaa, mutta tuli paha nyt outua. Ja Mitkä juhlat ne oli? Ne oli yhden, yhden tutun tutun viisikymppiset. niin Lauloitko, että olen viisikymppinen? En laulanut, vaikka siellä olisi ilmeisesti karaoke ollut tarjollakin, mutta siinä kohtaa mä vati, että nyt lähtee toi, toi Volkswagen Polo tuosta pihalta ja aika nopea. <coughs> Mikä on näin karaoke bravuri? No, mökkitietä on joskus tullut vedettyä, vedettyä. ja sitten tietysti tota, joskus tuolla Haukivuoren hummeripojassa, niin katson sineen taivaan. Tässä nyt, kun sä niinku aika iloiselta näytät, kun sä saisko pienen ei, näyt? Ette, ette, missään ette nimessä. missä ei mielläkään. Kyllä me ehkä joskus saada. Jos palveluun. mun pay, niin tulee semmoinen kolme ja puolen tonnin, Kolme ja puoli Kyllä. Niin sit mä Ei, Ei. Ehkä joskus, kun me ollaan, ollaan sen verran isoin podcast, ja nythän me ollaan jo erittäin isoin, mutta sitten kun me ollaan vähän isompi vielä, aika kivasti sä asettelit se dokumentti. Nii, <laughs> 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 niin, niin, ehkä me sitten joskus saadaan donation sen verran, että me päästään päästä ajankin laulaan. Mutta tota, niin, viikonloppu varmaan meni siihen asti kivas, kun Manchester United pääsi pääs pelaamaan. Mennään siihen vähän ajankoista. Niin, no se oli, se oli, just, mä lein suoraan siitä pelistä juhliin. Ihme, ettei siinä korkea on. Ei se kaukanakaan ollut. No kun kysyt, että mitä mun viikonlopu... <lopu> niin. viikon loppuun. niin, nyt sitten. Ootas nyt, että perjantaina aftereille, jotka venähti sitten, käytiin, tuossa Roban kompleksissa, käytiin muuta baarin läpi ja sitten mentiin svengiin ja se oli ehkä sitten sellainen niin vähän, vähän, tätä kysealainen ratkaisu, mutta aika nopeasti sieltä kotiin lauantaina öö, mentiin vanhemmille grillaa. Ja sitten tultiin tänne itse asiassa tänne meidän kotikutoiselle studiolle katto Barcelona vastaan Atletic Bilbao. Ja tuossa kun meillä on tuollainen iso, iso kangas ja hyvä tykki, niin oli itse asiassa ihan kiva katsoa matsi. Varmasti. Oli, oli, niin, kuin sanotusti, niin, niin, sanotusti iso, iso ruutu. Ja sitten sunnuntaina niin oli niin lämmintä, niin viimeiset pulakoinnit vielä katto järvessä ja vähän auringoittaa, että saadaan sitä viimeinen bronssi ennen kuin pimeä syksy alkaa. Sellainen oli meikäläisen viikonloppu. Pitäisikö meidän mennä kuitenkin, kun olemme podcast, niin puhumaan jalkapallosta? Mennään vaan. No niin. Valioliikassa pelattiin monta mielenkiintoista matsia. Öö, niin kuin tuossa äsken vähän sivuttiinkin, niin, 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 Manchester United siinä sitten koki tappion Brightonia vastaan, mutta siellä oli muitakin mielenkiintoisia otteluita. Onko sulla jotain, mihin sä haluaisit tarttua kiinni vai luotellaanko tässä vähän tuloksia? No, mä voin, mä voin katso, katsoa että ranskalaiset viivat, mitä mulla on täällä taas, taas kirjoitettuna valioliikasta, niin VAR puhutti taas enemmän tai vähemmän. Chelsea oli loistava 45 minuuttia. Kundokan ja City teurasti Ipswichin. Evertonillaan edessä mielettömän pitkä kausi. Kahteen ekaan pelin maaliero 0-7. Ten Hag ei ole vielä vaarassa, koska Manu olisi ansainnut pelistä paljon enemmän kuin saivat. Liverpoolin slotilla ihan uu, hyvä alku uuteen pestiin, mutta on muuten slot pa huomattavasti parempi puhumaan englantia kuin toi <coughs> Unelmien teatterin Eerikki. <coughs> mä käyn, kuuntelin jo, että onko, onko niin kuin ihan brittiä, kun puhuu englantia. Oli, oli, niin, oli. oli, oli tosi hyvä englantia, kun se antoi haastattelun, kun sanotaan, että ei ole kiinnostunut paljon slotin haastattelut. Niin no, varsinkin aikaisemmin. Niin. Mm. Villa esitteli pelaajakäytävällä liikan pokaali Arsenalille ennen kuin oli matsi. Se, se oli, kiva hauiksen näyttö, mutta toki, toki, peli jäi sitten Villan osalta. olisivat voineet ottaa sitten pelistä enemmänkin mukaan, tai no en sano mitään mukaan, mutta... Se jää vähän piippuu, sit itse, itse ottelu. Se jäi. Käydäänkö tässä vähän? Eli siis Crystal Palace hävisi kotonaan West Hamille 2-0. Fulham voitti Leicesterin 2-1, jolloin Lesterillä nyt kaksi tappioa alla nousiojoukkoilla. Kuten mainitsit, mainitsit niin Erling, Haaland show oli Manchesterissa, kun, kun tota City teurasti Ipwichin 4-1. Joo, ja Ipwich Ip meni ohtoon. Ja Kyllä. Niitä <laughs> 10 minuuttia, niin 3-1 oli Kyllä, Haaland teki, teki huottutempu. Hak Oliko muuten hyvä? Mm -hmm. äh, Southampton äh, hävisi kotona Nottingham Forestille 01. 1 Äsken puhuttiin Evertonista, niin, niin Tottenham voitti Evertonin siellä Bissouman Sonin kahdella maalilla. Ja sitten mun yksi lempipelaajista Romero. Tulinen argentinalainen polkukone iski 70 ensimmäisellä minuutilla pallon pallon verkko. Evertonilla on tulossa erittäin vaikea kausi. Ron, se on, niin, niin, niin surkeata. Oh. koska tottehan, mä katsoin sen jälkikäteen tämän matsin, koska tottehan pelejä en pysty katsomaan, niin tota, tottehan ei ollut edes kovinkaan kummon. Niiden ei ees tarvinnut olla kovinkaan kummonen ja neljän alla taulu. Joo, ja sitten Aston Villa, niin kuin sanoit äsken, niin Hävis kotona Arsenalille 2-0 Trossardin ja Thomas Parteen maalilla. Sitten kun käydään noita eilisiä matsia, eli tänään kun maanantaina nauhoitellaan, niin sunnuntain otteluita läpi Bournemouth Newcastle 1-1. Ei ole Newcastlein kauden aloitus ollut mikään helpoin. Ei joo, mutta tosta sai tuoma, hyvin suuresti avustuksella pisteen mukaan. Tuossa oli, oli niinku varkatastrofi. Miten sä näet, että mikä siinä oli eniten se, mikä pisti sitten silmään? No eniten siinä pisti silmään, siis Bonnemouth teki lopussa lisäajalla 2-1 maalin kulmasta ja se sitten vietiin kätenä pois. Mä näytän nyt sulle, että se ei kameraa ole, mutta se on su suurin piirtein tohon. Eli about suunnilleen olkapää. Niin. Tai jokainen näkee, miten näkee niin. ja joku voi katsoa, että se on tota, käsi, mutta... Ehkä mulle suurin ongelma taas tässä tilanteessa oli se, että valioliika on itse omissa tuomariseteissään näyttänyt, että tässä kohtaa ei ole kättä. Yeah. Ja tuomari ei käynyt sitä itse varjelta katsomassa, vaan tieto tuli varjelta, että käsi hylkää. Jolloin var on tehnyt sen päätöksen, että tämä on klieran obvious. Kyllä. Ja se ei todellakaan ole klieran obvious. Ja se oli niin iso. Mulla olisi ihan sama, että jos se olisi hylätty, kun se tuomari on käynyt katsomassa, se olisi todennut, että tämä on käsi mutta nyt se tuli taas, niin mistä ollaan puhuttu ja mistä tuolla englannissa ovat puhuneet, että tätä ne ei halua, että se vara ratkaisee näitä juttuja. Ja tästä seuraava tilanne, Newcastle hyökkäys, pallo netolle, haluaisin sanoa, yhtäkkiä tuli blackoutti, kuka oli Bonemontin maalissa netolle, koitti antaa nopeana, Joe Linto ottaa kurkusta kiinni, kaataa pelaaja täydessä vauhissa. Keltainen, se oli ei katsota varrilta. Se oli aivan käsittämätön. Kyllä, ja Bonemotin valmentaja heit- lentää Joo, siis, nii, ulos. siis ton selkeämpää punasta ei ole. Sehän niinku veti sellaisen vanhan liiton Smackdown pyykkinaru taklaakseen, siis suoraan kurkku. Ihan aivan, voisiko sanoa, että aivan varsi. Oli tuo kyseinen tuomi. Kyllä, mä, mä, en ole siellä Twitterissä käynyt, koska mä en Twitteriä käytä, kun niitähän pitäisi siellä selittää nämä tuomiot. No, mutta Hyvin mielenkiintoisia on ne, ja ei, enkä sano siis, että se olisi pitänyt olla maali, jos se on käsi, mm. mutta se, että miten se taas tuomittiin, että se tuli taas sieltä jostain Norsulluun tornilta. Ja sitten, niin kuin äsken puhuttiin, niin, niin tota, Wolves, Wolves, Wolves hävis Chelsealle himas 2-6. Tota, ö, niin. Se oli niin sanotusti... Madu Eiken ja Cole Palmerin show. Eli Cole Palmer paljon teki 1 plus 3 ja 3 plus 1 teki, ei Anteeksi, 3 plus 0 teki Madu Eken. Joo, mutta mut se, sekin niin Eka puoli aika 2-2, se olisi voinut mennä ihan miten päin vaan. Et ei, niin ku, jos Chelsea-fanit siis saa juhlia, juhlikaa ihmeessä. No kyllä mä, veikkaan, että toi, niin kuin chelsea fanilla on ollut aika vaikea, tästä, että sä aina on, kyllä. niin, mä veikkaan, että niin selkeä voitto 2-6, niin, niin tekee ihan hyvää. Kyllä, mut, mut, ei, mut, ei, mutta niinku ei ollut semmoinen niinku todellakaan. Mutta äh, Cole Palmer on niinku nopea tahti. Muistatko silloin, kun viime, vuonna, viime kaudella, kun se siirtyi Citystä Chelsea, niin me ihmeteltiin sitä, että miten City päästi sen. No, Cityn politiikka on se, että jos joku ei halua pelaa heille, niin he päästään ne menee. Mutta Cole Palmer kova vauhtia pelämässä sitten se yhdeksi parhaaksi pelaajaksi. Kyllä, ja nyt se pelasi viime viikolla, mä sanoin, että ekas peli Jep. pelasi siellä oikealla, nyt pelasi kymppipaikalla, niin heti tuli ihan eri lailla tulosta aikaiseksi. Juuri näin, juuri näin. Mutta, tota... Mutta oli siis pakko myöntää myös Wolvesin, niin herra jestas, miten surkeita. Siis jo, mä en tiedä, miten joka hyökkäys voi Chelsea olla ylivoimahyökkäys. Niin. Kyllä niin jossain vaiheessa pitää ottaa niinku pikkusen kattoa, että ehkä mä, jää ehkä me jää vähän varmistaa. Toki pitäähän sitä hyökätä 3-2-4-2 tilanteessakin, mutta, Kyllä. mutta, silti jokainen hyökkäys oli vasta hyökkäys. Mutta sanotaan näin, että niin kuin Chelsean uusille hankinnoille, Joa Felix, Neto, no Jackson on nyt ollut jo viime kaudella, mutta Jackson, Jackson, Nicholas Jackson teki avausmaalin, Joa Felix teki maalin 80 minuutilla, tuli 6-8 sisään ja Neton teki maalin. Niin mä luulen, että niin kuin Olet luulen, aika hyvää noiden pelaajien itseluottamukselle, että ne saa onnistumisiin heti alkuun, koska viime kaudella oli vähän sitä, että se reppu ei heilunut ihan liian usein, niin sitten se apina kun alkaa kasvaa selässä, niin sitten se on aika vaikea että heittää niin sanotusti pois sieltä. Varmasti. Me ei ole ihan hirveästi siirroista puhuttu, mutta mun on pakko nyt ottaa, kun Chelseasta puheen ollaan kohti Manua menossa, niin ootko kuullut uusimman? Chelsea. <coughs> Chelsea Manu Chelsea eh. äh, ja. ja Manuun Sterling ja Chilwell mä, mä oon sitä mieltä, että pistäkää hän paperit. Kyllä mäkin laittaisin sen takia, koska San, Sancho Manuura on niin, kuin niin, ei siitä niin, niin sitten että sieltä tulisi Sterling ja, ja toi Chilven. Joo, mä, mä en, Ai, mä en näkisi yhtään huonona. en Mäkään. En kummalle. Niin, Manu on yhtään pelaava vasenlaita puolustaja tällä Okei, okay, Chilvelkin on aika loukkaantumis altis, mutta jos sen saisi, niin kyllä se nyt parempi jos kuin ei mitään. Ehdottomasti. Ja, ja, Sterling, kyllä mä nyt voi laittaa sen kilpailemaan Rasfordia vastaan, ihan sama kumpi siellä vasemmalla niin. on. Mutta toki, toki jos, no heidän, jos, heidän, palkat on sama kuin Sanson palkka oli. Niin why not? Niin. Ja, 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 mun puolesta yksi yhteen. Siinä on vielä myös niin, että Chelsea on taas välissä rahaa Manulle, mutta mulle on fine ihan yksi yhteenkin. Mm. Mutta niin. Mut mä en tiedä, tämän... Chelsea taas yhtä... Tarvii Sancho. Se Chelsea, hyvä, hyvä voitto heille. Onko ottanut nyt kaksi voittoa heti alkuun? Voittiko ne se eka? Ei joo Tasuri eka? Ei. Ei, hävis, hävisi Hävisi niin aivan 2-0. Sitten. Brighton, Manchester United. Kyllä, kyllä. No tota noin, mistä lokit, lokit vastaan punaiset paholaiset. Siellä on 32 minuuttia Vanha Manchester United-jyrä Danny Welbeck mitoman syötöstä pallon verkkoon? Joo. Rassen maali hylätty. Mitä mieltä? Minuutilla 34. Joo, oli paitsio. Mm. Oli paitsio ja no, siis mulla on tällaiset ranskalaiset viivat kirjoitettu tänne, että, että kertoimme taas, ties miten tässä käy, Brightonilla oli Hämmästyttävästi pienempi kerroin, tai ei se hämmästyttävästi ole. Nyt Triton on voittanut Ten kuudesta kohtaamista viisi kertaa. Ei yeah. se nyt mitenkään, mutta ehkä toi, toi on semmoinen huolestuttava asia jo ennen peliä, että Manun pitäisi olla kuitenkin se ennakkosuosikki tämmöisiin peleihin lähtiessä. Yeah. Manun viime kauden selittämätön epäonisen, sen kun jatkuu. Jos näitä Karnatson tai Jirkseen hylätyn maalin, niin eihän tuommoista voi tapahtua. Yeah, se, oli, se oli kyllä totta. Oh. Se oli niin epäonninen kuin voi olla. Ei, ei tässä oikein niin kuin mu Mulle tuli sanoa. mieleen se Rashfordin suorapunainen kööppihaminaa vastaan. Eihän mm. tuommoista voi tapahtua. Mä en muista, mikä oli se, se, oli se, kun se omassa päässä, tuomari seisoo kolmen metrin päässä, Rasse ottaa pallon ja suojaa sitä, ja sitten se menee toiseen päähän, ja sitten yhtäkkiä kattaa varrelta ja suorapunainen Rasselle. Sillä, niin miten näin voi käydä? Niin, Tämä oli vähän samanlainen, että ihan uusi, ei saisi, mutta kyllä mä tiesin, että vittu tää tulee kääntyy Brightonin tää peli. Ää... Siis se, on, mä, se harvoin näkee noin, noin epäonnistilannetta. Har, hyvin harvoin. Oikeasti, se toinen liukuu ja sitten toinen kyllä. sattuu vetää sen palo. Sen niin, ja, ja, vie, ja, vielä, niinku, ei, ei, en syytä millään tavalla karnatsoa, mutta vielä niinku, se on koko maali. Tyhjänä. tyhjänä. Mm. Niin sun veto lähtee vaan niin kuin sinne suuntaan. Eli siis kaikille, ketä ei katsonut matsia, niin Garnaccio sai mm. vasemmalle pallo boksin sisään. Niin siis kolme metriä, metriä maalista. Joo, tyhjä maali sirtsee sama samaan aikaan liukuu maalin sisään. Ja se kun se oli Garnaccio edellä, niin Garnaccio veti käytännössä pallo, hänen jalkaan ja maali viivalta tyyliin pallo mm. meni maaliin ja sitten se hylättiin paitsi. Epäonninen keissi. Kyllä. Mitä, yksi kysymys. Jo. Mitä mieltä tuon Maguirein puolustuksesta siinä ekassa maalissa? Siinä molemmat. Maguire ja Mazraoui. se menee vielä. Tämä Lata... oli jo paljon parempi kuin viime viikolla. En, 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 en syytä ollenkaan McQuiria. siis Sehän se mitoman syöttö Velbekille, niin sitä mä en edes tästä puhu, vaan mä puhun siitä, Jou. kun Joe Pedro mun mielestä nosti sen ekan pallon sinne boksiin. Mikä olisi pitänyt pelaaja pois, mutta siinä ei selvästikään nämä kaksi sankaria puhuneet. Kyllä, he vähän törmäsivätkin, että ehkä siinä oli jotain tämmöistä, että kun on uus, uudet pelaajat ja ei käyttä ääntä, ääntä tarpeeksi, mutta tota. Niin, ehkä, här, härri, nyt ehkä yleensä härri mun mielestä kyllä noissa on silleen, että minä otan ja pistän pallon pois. Et... Nyt ei. Niin. Ni, mi, mikä tuossa on syynä, että Delicht ei ole aloittanut vielä? Johtuuko se siitä, että silloin kesä on ollut mitä on vai, vai mitä sä näet, että mikä siinä on syynä? Luulisin, että tuollainen niin ton tason niin pakki, kun hyökätään yksi, mä sanon kuitenkin, niinku olisiko nyt kuitenkin maailman top 10 toppareita? Niin. Ja, ja, on penkillä. M- m- on, no, mulle, että mulla on kaksi, kaksi tota ajatusta. No. Toinen, toinen on se, että itse asiassa mulla on kolme syytä. Eka on se, että Ten tapaan olla vaihtamatta voittavaa kokoonpanoa. Joten silloin Maguire-Martinus aloittaa. Ja se, sitä oli viime vuonna monta kertaa. Mä aina, aina kirosin, kun McTominay on avauksessa, mutta kun ei se vaihtanut sitä. Toinen on se, että jos, se, jos nyt reeneissä ei ole ihan kulkenut, sitä me ei voida tietää. Ja kolmas on se, mitä Varanen Varane kohdalla ja monen muidenkin kohdalla on tehty, että kun on uusi pelaaja ostettu, niin se ei ole mennyt suoraan avaukseen. Eli ajetaan käytännössä rauhassa sisään. Niin, ja ehkä näytetään kaapin paikka, että sä et tuu saman tien avaukseen. No, ma mikä? Maseraui. Maseraui. Ma no se nyt tuli, mutta sille pelipaikalle ei ollut vaihtoehtoja, että se oli pakko tulla. Miten massio on muuta pelannut? Mun mielestä ihan hyvin. Että, se on mä dikkaan siitä. Että, että, Siihen nähen, että en mä nyt vielä osaa sanoa, että tuleeko se olemaan parempi kuin AVB, koska... Se meni yksi yhteen, mutta... Puhutaan siis Andre Villas-Boasista. Joo, kyllä, samasta ukosta. Villas-Boasista. Äsken kun mainitsit nimen Scott McTominay, niin mm. uh, huhutaan, että mies siirtyisi Napolin riveihin 30 miljoonan summalla. Mitä mieltä tästä? Erittäin tyytyväinen. Kyllä sanotaan näin, että jos tuosta 30 miljoonaa saa, niin mun mielestä, ja mä en ja sano, että hän on huono pelaaja, mutta kuitenkin 30 miljoonaa italialainen jengi maksaa, niin on mun mielestä aika harvinaista. Joo, on, on. Ja... Kuitenkaan ei puhuta mistään niinku top-keskikentästä, joka italialainen jengi en, niinku, hankkisi, vaan puhutaan nyt niinku Ei, ei että kyllä no, sanotaan, että vanhan omistuksen aikana McSaucerista ei tuommoisia summia saisi irti. Ja Ugartehan on nyt ilmeisesti tulos Manu, en osaa sanoa kaverista kyllä yhtään mitään. Mutta ymmärrän, että moni Manu kannattaja kyllä on harmissaan, että McTominay lähtee, jos se on oma poika Manusta kotoisin. Mutta vähän samaa sanon kuin AVPn kohdalla, että jos mä rupeisin kasaa tästä joukkuetta, mikä taistelisi mestaruudesta, niin McTominay ei valitettavasti siinä kokoonpanossa olisi. En tiedä, onko Ugarte siinä kokoonpanossa, kun en tiedä kaverista. Mutta olen valmis yrittämään. Sitten mulla on täällä vielä... Äh, Hagin pitäisi nostaa käsi pystyy vaihtovirheiden merkiksi. Jos peli on 1 niin et sata pois kentältä. Et, et vaan vittu ota. Ja paljon oli hyvää. Edelleenkin niin kuin sinällään samat ongelmat kuin viime kaudella. Eli tehottomuus. Eli ei tule tarpeeksi paikkojakaan. Plus sitten niissä ollaan tehottomia. Ja sitten ne niin kuin ihan vitulliset aivopierrot omassa päässä. Mm. Mutta muuten peli on kyllä parempaa, mitä se oli viime kaudella ja edeskaudella ekoispeleissä. Sehän on, sehän on erittäin kiva merkki sitten. Näin. Mä... Se on, ja eikä, tässä nyt vielä tällä kaudella pitänytkään mestaruudesta taistella, ei. mutta olisi se kiva aloittaa kausi niin kuin hyvin. Mutta mä näin sun, äh, sä olit livetellyt, niin kyllä, <laughs> niinku, mun hymy tuli <laughs> tälleen niinku, ei Manchester United niin hymy tuli huulille siitä sun reaktiosta, kun, kun tota, Monessa minuuttia joku 90 plus 5 Jotain vai 6. 90 plus 5, Joa Pedro teki voittomaalin. Niin kyllä mä, niin mä kommentoinkin sun joku tiktok videon että hei, että näitä klippejä lisää, ne on jo hyviä. Joo. Ja, ja tota, sitten näkyy sen niin aidon sellainen, että ei vittu. <laughs> <laughs> Mutta se, se, on hauska, kuin kun tota, semmoinen 90-80 katsojaa, ja sitten kun tulee maali, 170 katsojaa. Oikeasti? Joo, se aina pomppaa. Varsinkin jos Manun päähän tulee maali, niin silloin jos Manu tekee ei ketään kiinnosta. <laughs> <laughs> Mutta se, se, on se toisen, toi toisen tuskaan toisen ilo. Näinhän se on. Mutta joo, on. En, en, nyt niinku ressaa ja saman tien tuli, että onko viimeisiä Ei, jos se kirjoitti jatkosopimuksen tota, Viime kesänä. Pien, niin, menneenä, menneenä, kesänä kahden vuoden jatkopahvi. Ei se ole siinä on nyt tullut uusi, uusi, valmennustiimi. Toki jossain vaiheessa pitää jotain näkyä, mutta nyt on jo näkynyt. Esimerkiksi ylhäältä, tosi ylhäältä karvaukset menee tosi hyvin Manulla. Ja sitäkin sanoisin livessä, että jotain sitten vaan siinä pallon pitäisi tehdä, kun sen pallon saa. Että se lopputuote on vielä niin kuin tosi paskaa. Amad vielä pakko nostaa upea maali. Oli äitinsä, ei itse asiassa, äiti puolensa jota hän piti äitinä, oli kuollut edellisenä iltana. Okay. Niin vaihdoin itse FPLstä pois Amadin, yeah. koska ettei ei, kaveri pelaa, mutta yeah. pelasi ja oli, oli teki maalia, teki hienon maalia. Kyllä. Ja. Tota, äh, sitten toi Liverpool, Brentford, puoli voitti 2-0, niin kuin Slotista äsken puhui, puhui kivasti englantia näköisesti pelitkin. vähän heti puuli top ulkopuolelle. <laughs> Mähän, <laughs> mä puuli voittajaksi. Kyllä löysi Diogo Jotan maalista ja sitten ää, sala. Otetaanko nopeasti myös puulista? Otetaan Sitten alla. mennään eteenpäin. Tänään tuli Mamardasvili. Here we go. Kyllä, mutta jatkaa vielä Valenssasta. Eli sanotaan, että La toiseksi paras maali vahti jälkeen. Kyllä. Alisson siis varmaankin lähtee vuoden päästä. Jos ei, niin pelaa yhden kauden Mavardus Winin kanssa. Mutta Kelleher, Liverpoolin kakkonen, joka menisi varmaan jossain joukkueessa helpostikin ykkösenä, niin on tämä mun mielestä pieni keskisormen mm. näyttö siihen suuntaan, että sä et ainakaan tu pelaamaan. No, mutta toisaalta on kilpaurheilu. Niin, niin, on, siellä, on, siellä on scoutit ja analytiikka jengi tehnyt analytiikkaa. Niin, on, ja... on, mutta mit, mitä sä mietit, meneekö Kelleher nyt agentille, että nyt lähdetään vittuun vielä? No, pian. varmaan. Niin kuin elokuun tullut. aikana, kyllä, no. mä... Niit, Toki niin. mä en voi sanoa, että mä ainakin lähtisin, koska oman, kylän poika, oman niin. kylän poika Liverpoolissa, mutta sinällään, jos sä haluat pelaa ja haluat olla ykkönen, Joo. tiedostat varmaan, että sun riittää ykköseksi jossain muualla. Kyllä niin. mä lähtisin nyt. Niin. Nyt agentille ei tieto, että mä lähden nyt. Joo, Joo. Joo siis ihan, ihan täysin samaa mieltä. Sitten yksi surullinen uutinen öö, maailmalta, Englannin entinen maajoukkuevalmentaja valmentaja Sven-Joran Eriksson on kuollut tänään, olisiko ollut 76 vai 78 vuoden ikä, ikäisenä syöpään, joten hänelle osan ja hänen perheelleen. El mejor podcast No, jos puhuttiin, että Everton on tuossa pitkä kausi, niin näyttäisi siltä, että La puolella Valencia on menossa kohti samaa. Toivottavasti kyllä ne vähän paremmin pelaannessa on tuossa asentaa matseja suotuu maintekopaikkoja ja tekeekin maaleja. Mutta tota, maailmaa. sielläkin kaiken näköistä. Se on nyt kivasti toi La Liga jakautunut monelle päivälle ja tällä viikolla pelataan vielä viikokierroksiakin, niin saa paljon kattella, kattella espanjalaista futista. Niin, en mä, mulle ei ainakaan ekana tuu mieleen Laliikasta kun puhutaan ainakaan menneeltä kierrokselta, ei tule mieleen, että VAR niin tulee Englannista, mutta, mutta tota, paljon nollapelejä, vähän maalisia pelejä. Mitä, mitä jäi käteen La öö, mun mielestä niin kuin, jos, jos, me mietitään, käydäänkö taas nopeasti tulokset, eli Seltta Viiko voitti Vanessian 3-1. Ja Aspas on ihan liekäs. Kyllä. Se Via Real voitti Se, Via, se, se Via taas niin kuin, on, on niinku Sevian tila on siinä mielessä niinku surullinen, että kun pitäisi varsinkin himas hakea noit, noit voittoon, niin, niin, he kyllä, kyllä taapertaa. Osa voitti Majorkan 1-0, öö, äh, Barcelona voitti Atletic Bilbaon 2-1, mennään siihen vähän myöhemmin, vähän tarkemmin, Hetafe Rajovallekaan on 0-0, Espanjal, Espanjolin Barcelona 2, kolmosjoukkojen rupusakki hävisi Real Sociedalle 1-0. Tällä Realillakin niin on ollut vähän vaikea kauden alku, mutta mä uskon, että se, että siellä on ollut paljon, paljon tota, Eurooppa, ei Eurossa oli pelaajia, niin ja ollut pelaajista, niin se kostautui. Siellä oli kuulemma Liverpool-fanit hate-watchannut hate, hate Zubi jotta he häviäisivät, mutta Kubo sitten 80 iski pallon maaliin. ja, varmaan näistä niin top neljä liikoista, mistä mä oikeastaan maalit näen kaikesta, niin ehkä kierroksin hienoin maali. Joo, oli hieno maali, Finding kyllä. Öö, Real Madrid Valladolid 3-0, mennään siihenkin vähän ajan päästä, Leganes Las Palmas 2-1, Deportivo Alves, Real Betis 0-0 ja Atletico Madrid Girona 3-0. Öö, Oletetaan vaikka tuosta Real Madrid Valladolid pelistä. Täytyy sanoa, että nuo numerot kyllä kaunistelee mun mielestä sitä, minkä näköistä relu peli oli, että oli kyllä mun mielestä niin sanotusti aika väsynyttä skeidaa, että noi kaksi äh, öö, Rahim Diazin ja, ja Bobby Charltonin maalit tuli sitten. Eerikin. Bobby Henrikin maalit tuli, tuli siihen ihan niin kuin loppuun, kun peli oli jo vähän niin kuin paketissa. Mutta tota, Bappe, kaksi peliä, kiikarit, äh, Valverden maali, kimpos sitten to, vaparista yeah. pelaajan. Mutta oli niin kuin varsinkin eka aika, niin oli todella vaikea. Siis niin kuin todella hidasta, pallo ei liikkunut, pelaajat ei liikkunut. Mä näin jonkun klipin tänään Twitterissä, kun joku fani oli kolme minuuttia kuvannut bappea. Ja siinä saa vierellä, kun Valverde ja, ja tota muut pelaajat prässää, niin bappi kävelee siinä keskellä. Et ehkä se ei ole vielä ihan päässyt sisään tuohon, tai ei ehkä, vaan ei vaan ole päässyt vielä sisään tuohon rellon pelityyliin. Mutta... Öö. Niin, en mä tiedä. Mun mielestä siis se oli vähän, kun olisi katsonut sitä eka puolella, kun kuka olisi katsonut Barsan viime kauden pelejä. Että vastustaja roikkuu siinä 20-16 ja sitten hakataan päätä seinään ja toivotaan, että jossain kohtaa menee pallomaali. Niin, R9 Valladolid. Tällaisesta just R9 näköistä futista. Kyllä, juuri näin. <laughs> Mutta joo, siis no eihän, jos nyt rehellisiä ollaan, niin eihän relulla ollut mitään hätää omaan päähän ei missään, missään vaiheessa. Ei että, missään niin kuin, si siitä ei ollut ei. pelkoa, että ne olisivat maalin päästä tuossa pelissä. Ei, ei. Ja, siis, jos siinä Majorka pelissä kuitenkin Majorcalla oli koko ajan tontteja, niin tässä kyllä Vajadoliville ei ollut mitään Ei realistisia paikkoja ollut ollenkaan, ja siinä, siinä mielessä ei ollut relulla niin kuin hädän päivää, että siinä vaan ooteltiin, mutta kyllähän se nyt vaikeutuu aina, mitä pidemmälle se avausmaali menee ja ja, ja ei, ei. siis, nyt oli mun mielestä pari kohtaa siinä pelissä, en muista oliko me Mbappen kohdalla kertaakaan, mutta kun Vinille pelattiin laitaa, niin silloin oli kolme kaveria se ympärillä. Kyllä. Niin, ja kun ei niillä oikein ole tällä hetkellä muuta. Kenellä siis rellulla? Rellulla, niin. kun, ku laidat. Niin, nimenomaan, koska ja, se Mbappe ei, se ei tapahdu tällä hetkellä. Niin, siinä niin mitään. ja, kun se, ja mun mielestä siinä, niin kun siinä, keskustassa, en, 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 en tuo mikään vitun jalkapallomestari, mutta nyt kun Bellinghamkin oli pois, niin siinä mm. ei kukaan kuka tiputtelisi, kukaan joka pelaisi mm. selkä maaliin kohden ja ottaisi niitä palleja ja jakaisi niitä siitä. Kyllä siis. <laughs> niin hidasta. Oli hidasta. Niin kuin puhuttiin viime viime öö, totta, kierrokseen, niin siitä keskikentältä puuttuu se, joka laittaa niitä palloja. Että et, et mä katsoin ekalla puolella, niin Güler pisti muuta, mutta muuten, jos miettii nyt vaikka niin se Tota toi Diasin maali, niin sehän tuli Milita on ihan sairaan passin ansiosta, joka lähti melkein omalta kuudelta syöttä sitten puolen kenttä, että et tollaisiin ne pitäisi saada enemmän, mutta se, se, pitäisi pitäisi enemmän tapahtua niinku keskikentältä eikä puolustuksesta, koska puolustus pystyy avaamaan niitä linjoja siinä keskikentällä, mutta harvoin puolustus pystyy avaamaan vastustajan puolustuksen linjoja, sitten sit niinku pitää olla just niinku Valladolidin tasoinen vastus, siellä kentällä, että se, se onnistuu. Et, et, siitä puuttuu tällä hetkellä ä, pelin luoja. ja mä uskon, että Rello saa ton, ton tavallaan ongelmakohdan tai haasteen selvitetty jossain kohtaa, mutta mut mun mielestä näiden kahden ekan pelin aikana, niin kun, jos me mietitään Valverde ja me vietitään Bellinghamia ja, ja, ja tota, niin ne on enemmänkin tällaisia niin ball carrier, mm. eli ne kuljettaa mm. palloa ja tykkää sillä luoda niitä. Suomen ja Kamavinga on puolustavia keskikenttäpelaajia. Niin siinä ei ole sitä, Modric on vanha, niin se ei jaksa pelaa näin niin paljon, ja Kroosi pisti niitä palloja sinne väliin. Nyt niillä ei ole sellaista pelaajaa. Niin sit, sit se tavallaan vähän puuratu, ei saada Babelle juoksua palloja ja näin edespäin. Muutama kerran eka ja Güller pallon siihen, ja sit se nätti, näytti, Babbe heti vaaralliselta. Mutta selkeästi tuolla niinku pelin rakentelu, niin se, se, se on iso haaste tällä hetkellä lulle Tiedätkö, kuka tuohon sopisi täydellisesti? No. Te ette saa, no. Brunski. Niin, siis tämä, joo, ihan siis ehdottomasti. O, mutta joo, mulla oli omissa muistiinpanoissa toi Prime Diaz, se on kyllä niin, se on Rellulle tosi iso ase ollut. Mä nostin sen viime kaudella jo sitä edesekin, kun se oli ase Milanissa, mutta silloin, no suomalaiset ei niin paljon Italiaa liikaa kato, vaikka pitäisi katsoa, mutta Prime Diaz tuossa roolissa, kun se tulee penkiin, niin se on kyllä aika monia pelejä kääntänyt. Oh. Ja, ja niin kuin, se on kyllä hyvä siinä roolissa. No. Ja aika iso ase on kyllä relulla, että on tommonen kaveri. On okei, on siellä penkki täynnä, täynnä kavereita, mutta Brahim Diaz... Kun vaikuttaa, että se vielä niin on suostunut tuohon, tuohon rooliin, niin... Niin jos miettii, että et, et sulla on niinku en toi on <laughs> Rodrigo, Vini, Bappe, ja sitten sulla löytyy takaa Güler, Henrik ja Brahim dias niin kertoo aika paljon laajuudesta. Kyllä, mutta joo... He, joo, mutta Valladolidkin ekan puolen jälkeen ne varmaan meni koppiin, vaikka niillä ei ollut niin kuin mitään asiaa hyökätä. Niin ne oli varmaan ihan tyytyväisiä. Niin mä luulen, no siinä, on, siinä juomataulahan niin se, mitä nyt mun täydellisellä Espanjan ymmärryksellä, niin ei vaikka olisiko ollut Laura Kottonen, joka sitä selosti, niin käänsi, että oli sanonut, että hei, valmentaja sanoi siis Valladolidin pelaajille, että hei, te pelaatte erittäin hyvin, jatketaan samaa mallia. Joo. No, sehän menee kusiseksi siinä kohtaa, kun tulee maali. Ja sitten sun pitäisi alkaa hyökkää, niin sehän hajoi se paletti siihen, koska niillä, niillä, oli yksi paikka siinä tokapuolella, kun se peli oli vielä yksi nolla ja se äijä pääsi puolittaa yksi läpi. Et, et. Mutta, mutta, Laliikan tuntien ja sitä katselleen pal suht paljon, niin se ei ole yllätty yksi tai kaksi kertaa, kun se puolustava joukko on saanut sen yhden paikan ja se on jo. käyty iskemässä. Ei ja jo. Harvoin ne, nekään on voittanut sitä peliä silloin, mutta saanut ehkä pisteen kannattua kotiin. Juuri näin. joo, jo, on niinku, vaikka mulla oli live siitä, niin joku just sanoi, että kyllä tää on niinku jalkapallollisesti tylsää, että sulla on tuommoinen rellu. Ja niinku vastustajakaan ei anna niiden tehdä mitään muuta, kuin pelaa jotain käsipalloa. Kyllä, ne on. Tämä, Syö, niin, syötelkää joo. siinä. Just näin, semmoisessa... Raja niin. Mm. No sitten, Enrik oli soittanut Bobby Charltonille ennen matsia ja Bobby oli toivonut, että Enrik laittaisi pallon maaliin. Hieno viimeistä viimeistely, voi muut sanoa. Että oli. Oli siinä, siinä näki, että minkä takia miehestä on maksettu. Vähän meni ehkä vähän. helposti. Meni helposti. Mutta ei, ei, ei sanota sitä ääneen. Huomasitko, että Vajad oli Beskarilla mutta virolainen? Joo, se oli se arsenaalin Joo. lainalla. Joo. Ei, hei, tuli, hei, tuli ihan, ihan, yllätyksen. Joo, se tarjosi juomat matsin jälkeen. <laughs> Super <-alkoista>. mm. <laughs> <tri> <tri> tota, äh, sitten puhuit äsken, että, että tota tulee vaikea kausi Valencia, mutta kyllä tässä yksi, niinku yksi yks jengi, äh, joka tulee tällä hetkellä tai tällä kaudella olet erittäin liemes, on Girona. Kaksi peliä, kaksi häviöä, käytännössä mitään jakoa atletia vastaan. Okei, atletilla on todella hyvä jengi, vaikka niin keisari Oriol Romeo meni keskikentän pohjalle pelaa, niin kyllä Atleti oli aika, aika ylivoimainen tota, sunnuntai pelissä. Katotko matsiin? Katoin matsiin. Oli, oli kyllä, oli, kyllä, hyvä tota, Atletico. Ja kyllä Doni won the bench. Nolla minuuttia. minuuttia. Kyllä. Öö, ei, ei, niin kuin, Griezmann pelasi erittäin hyvä peli, 1 plus 1. Markus Jorente pelasi erittäin hyvin, mutta kyllä se niin kuin, jos näit Jorenttä sen toka maali, niin meni kyllä ihan auttamatti helposti. Että jos sä vedät jostain, mitä, 18 metristä suoraan niin käytännössä päin, niin ei vaan voi mennä noin helposti veskarille sisään. Että ainoastaan yksi veskari voi imuroida lalikas se jos on Ter Stegen. Sä oot kyllä ankara, ankara no, nyt, nyt, on niin sanotusti mitta täällä, mutta <laughs> yksi pelaaja, kenestä kenen sisääntulos tykkäsin todella paljon, oli Conor Gallagher. Joo, se oli, se, mä tykkäsin niistä meemeistä, että se on viikon ollut, ollut ton, äh, kenen kanssa, sanon nyt. Rodrigo de Paul. Joo, de Paulin kanssa tota, yhteisissä reeneissä ja blondattu tukka jo. Kyllä, siis, mutta siis, mut toi on just sellainen pelaaja, mitä Simeone haluaa. Hirveä mm. tsemppi, hirveä karvaus. Öö, ja mä veikkaan, että niinku, jos miettii mihin atletilainen jalkapallo perustuu, on juurikin noihin elementteihin, että tavallaan jätetään se sielu sinne ke kentälle, niin mä veikkaan. Kalager, niin, niin, niin tuota, mä luulen, että voittaa aika nopeasti Tikofanit puolelle. Iha, ihan, ihan varmasti, ja jos on vielä niin halut ollut mennä sinne. Niin Kyllä. On. Ö, otetaan nyt nopeasti, kun atletikossa ollaan vaikka. Nyt ei näistä siirroista saanut niin paljon puhua, mutta Lenglet. Hyvä hyvä siirtomaisalonnalle hyvä siirto kaikille muille liikajingille, paitsi Atletico Madridille. Niin, no Atletico tarvitsi toppoja. Ne, se tarvitsi sinne jonkun, Joo. ja, vaan et veikkaan, että rahat ei ihan hirvittästi riittänyt ihan hirveästi mällällä, ei. niin kyllä se varmaan niin kuin kuitenkin laliikatasoon, niin sopii sinne, mutta ei se nyt mikään sateentekijä tosiaan ei, ole, siis mutta tarvitsi. Hyvä syvyys pelaa, niin. sanotaan näin. Ei se, ei se nyt, ei, ei, se missään, niin, siis oli, sehän oli yhdessä kohta oikeasti todella mm, hyvä kyllä. pakki, sitten tapahtui jotain, mutta... Niin oli umtitikin. Niin oli. Ja niin oli Fatikin hyvä pelaa joskus. Ja Harry Maguire. Harry Maguire! Ja tota, hy hyvä, hyvä, hankinta kaikille osapuolille, ketä tässä nyt jalk jalkapallossa onkaan. Ei, sehän oli ollut katsomus katsoa jo tätä kyseistä matsia. Mä näin, siellä oli fanit otti, otti, kuvia tuon tota, ton äh, katsomossa ja, ja varmaan tällä viikolla ehkä voi jo debytoida Barcelona. Meina tänään virallisesti ilmoitti, että Lenglet siirtyy Atletico Madridiin. Kyllä. No viimeinen ottelu, mikä käydään tässä läpi, pakko kysyä saman tien, että Onko se flick, Flickin taika, mikä on saanut Lewandowskin taas heräämään? Mä, nyt niin. en peliä kattonut siellä juhlissa. Ja. Mä katsoin parhaat palat, niin jumala, on Lever Lewandowski on koko ajan tonteella. Kaksi rimaa, Yksi huippupaikka, mistä veskari otti ihan mielettömän torjunnan, yksi byyri, joo, kolme maalia, niin. kahteen peliin. Siis ei sitä viime kaudella tai edeskauden löytynyt kentältä. Siis, sehän levitteli käsiin niin. jossain, niin muistatko, kun puhuttiin kyllä, sitä, että et mulla menee ihan se on ihan haamus. Nimenomaan, ja, ja nyt se on käytännössä ollut koko ajan oikeassa paikassa. Kyllä, nyt se on se niinku ajan Bayer, Bayer Lewandowski näkyy Voiko olla noin iso vaikutus? En tiedä. Mutta ehkä siinä on niinku sekin, että Lewandowski on nyt tuttu mies siinä ja, mm. ja niinku, et rauha ja, tai, tai sitten siellä on joku, en si mä tiedä. No Lewandowski itse sanoi kesällä, että hän on saanut tavallaan niinku hyvän kesän alle, että se on pystynyt treenaamaan fiksusti. Mä veikkaan, että se MM-kisa noin vanhalle pelaajalle sekoittaa pakkaa aika paljon. Sehän ei hirveästi EM-kiso olisi pelannut, se oli osa matsi mun mielestä loukkaantuneena ja sitten se pelasi tyyliin, olisiko pelannut kaksi matsia siinä alkusarjassa? En muista yhtä. No mun mielestä se oli jotenkin näin. Mä luulen, että se on saanut huilattua ja treenattua hyvin ja sit nyt se on virkeä. Mutta tota, Barcelona peli 2-1 päättyi. Öö, täytyy sanoa, että ei ollut mitään hätää Barcelonan missään kohtaa. Pelas todella hyvin. Öö, se, mikä niinku viime, viime, kaudella oli ongelma, että ei luotu edes paikkoja, niin nyt niitä paikkoja luodaan erittäin paljon. Et, mieletön peli Pedriltä. Tämä oli niinku mielenkiintoinen se lähtökohta, kun Lewandowski pelasi kärjes. Ferran pelasi vasemmalla, sitten Rafinha pelasi vähän niin kuin kymppipaikkaa ja Jamal pelasi oikein. Ja sitten sulla on niin kuin Bernal ja Pedri. Että niin kuin tosi sellainen niin kuin erilainen öö, avauskokopano, mikä, mikä niin kuin yleensä on. Ja Pedri pelasi mielettömän matsin, jos se vaan pysyisi terveenä niin niin mä uskon, että kun sitä aika paljon aliarvioidaan, niin mä luulen, että muutkin fanit näkisivät, kuinka hyvä pelaaja oikeasti on, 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 on tota kyseessä. Mark Bernal ehkä eniten vaikuttanut, sai standing ovationit, kun lähti kentältä. Siis mieletön, mieletön peli, ottanut sen pivoton paikan haltuun, se missä niin Barcelonalla on isoimmat ongelmat ollut. Okei, nyt ollaan vasta testattu Espanjan sitä, mutta sitten kun siirretään Eurooppaan, niin silloinhan se niinku tavallaan se kovin tulee, mutta so far so good. Barcelona peli näyttää hyvältä, tonkin pelin olisi pitänyt päättyä enemmän kuin 2-1. Ja sitten niinku, muistatteko, kun silloin, kun Ranska pelasi finaali Argentiina vastaan, että me puhuttiin kundesta, että ei se oikein tuolla oikein pakkina niin toimi. ja, ja. Nyt sitten käytännössä laittaa Niko Williamsin taskuun ihan täysi. Ei ollut mitään jakoa Niko Williamsilla, joka kuitenkin taas EM-kisoi, mm. kyykytti joka ikis Niin Niko Williams oli aivan taskus koko matsiala-ajan, että kyllä on niin kunde kehittynyt tuolla kyseisellä pelipaikalla ihan mielettömäksi pelaajaksi öö, katsotaan nyt, miten hän edelleen haluaisi jonkun verran kuitenkin pelata sitä toppari, mikä on se paikka, mutta se pelaa oikeasti ihan mielettömän hyvin tällä hetkellä oikein. Ja tämä ei ole nyt mitenkään niin kuin, edes barsalasia läpi tätä hommaa, vaan oikeasti mies pelaa uskomaton uskomaton hetkellä, mutta on, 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 hyviä merkkejä tällä hetkellä ilmassa, että Flick, Flick on tuonut juttu juttuja, jengi prässää, ja se on mun mielestä hyvä merkki, jos niinku vastustaja sanoo, että Barcelona, Barcelona, fyysisyys oli se, mikä tavallaan niin auttoi kääntää sitä matsia heille. Milloin on viimeksi kuultu tällainen? Ei, niin kuin, ei ihan hetkeä. Siellä on oikeasti juostu ja treenattu kesällä. Hyvä peli varsalti. Nyt on heti, heti tiistaina vastassa Rajo kaano Ei ole kolme viimeiseen matsiin varsauttanut Rajo kaanost voittoa. Eli, eli, katsotaan, mitä sieltä tulee. Mutta tota, yksi asia, mikä mua kyrsii suunnattomasti, on se, että pelataan tuolla noin matsit tuolla juoksutaan stadionille. Että kyllä mä katselin sen katon, kun atletia rello painaa, painaa niin hienolla uusilla moderneilla stadioneilla, niin kyllä, kyllä, toivottavasti Barcelona pääsisi nopeasti Camp Noulle. Tuo on vähän kuin pelasi vierasmatseja koko ajan. Ei puhuta taas siirroista mitään, mutta pakko nyt ottaa kuitenkin. Tuota... Käydään vaan, noin jo sen verran niin kuin, sellainen himmeli tällä hetkellä. Niin. Tuo lomma. Missä mennään olomun kanssa? Öö, eli siis Kundokkaan päästettiin ilmatteeksi pois, Juh. koska hänen, <laughs> hänen palkka nousi. Tämäkin on niin kuin, että jos sä tiedät, että sulla on palkkaongelmia, niin miksi sä teet sellaisen sopimuksen, vähän niin kuin vaikka Lemanovskille on tehnyt, että sä sait sen halval ja sitten sun palkka nousee koko ajan. Niin Olettaako ne, että tulee joku saudi bit? Ilmeisesti. Niin. Ilmeisesti, Nyt Gundog, Gundogkinen niin kanssa tehty ihan samanlainen sopimus, että se palkka nousee. Nyt on Gundokan lähtenyt, Mickey Faye lähti, kenestä saatiin 10, 000, miljoonaa 300 000 plus sitten ostosta optiot ja bla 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 bla. lähtee Celtic-lainalle. Legneet lähti. Lengle lähti. Vitor Roque lähti, lähti. kahden vuoden lainalle Petisi, jossa on myös nämä siirtoklasuudet ja takaisin ostot, bla bla bla. Ja vieläkään Olmo ei voida vittu rekisteröidä. Niin miten, ja samaan aikaa huhutaan tänään, että Chiesa tulee, Jep. ja sitten tämä pakki, tämä tah, tulee Jaa. Bayernista. Ei kun <coughs> <coughs> Lever, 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 Leverkusenista. on Leverkusenista. Ihan, niin, <coughs> käs, <coughs> ihan käsittämätön. Niin Deko ja Laporta, minkä takia te olette ostanut Dani Olmon, jos teillä ei ole FFP. että et, et, et se saadaan rekisteröityä? <coughs> Nyt on tiistaina peli, ja todennäköisesti se ei pelaa huomennakaan, niin... Mä voisin kuvitella, että Dani Olmo fiilikset ei tällä hetkellä ole mitkään parhaimmat. Sut on kuitenkin ostettu niin ykköshankitana tälle kesälle, ja sit sua saada sisään. Saako niin se reenata? Saa reenata, saa, okay. joo. Ja, Mut on ja, varmaan ihan erveä Tosi kiva, Ja, ja, ja sit niin kuin Nico Williams saaga niin <laughs> mä uskon enemmän ja enemmän siihen, että Nico olisi halunnut tulla, mutta Barcelona ei ole pystynyt antaa takuita siitä, mm. että saadaan rekisteröityä, jolloin hän on päättänyt, että hän jää. Atletic Bilbao. Niin, ja hänen agenttiinsa on Totta suositellut, että ja, jä, jä. ja, niin mäkin tekisin, jos mä olisin kuka vaan. Mä, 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 niinku, mä en tulisi Barcelonaan tällä hetkellä, jos mä olisin. Miksi joku pelaaja haluaisi tällä hetkellä saada Barcelonaa, jos sulla on Deco ja Laporta, ketä puhuu skeidaa, ja sanoo, että pystyy rekisteröidä, niin rekisteröidä pelaajan, mutta oikeasti ei pystykään. Ihan niin kuin... tuo toi rekisteröinti menee niin siirtoikkunan kautta? Ne on kuitenkin ostanut sen, niin saa varmaan myöhemminkin. Saa, mutta Vai pitääkö resaa niin tämän viikon loppu. Sa saa, mutta nyt tämä on taas tänne, että on nähty yksi twiitti jossain. Mutta jossain oli, että olmo saisi lähteä vapaan agenttina menee. Niin kuin periaatteessa tämän viikon aikana, jos varsa ei pysty sitä rekisteröidä. Niin, kun nämä niin, sulkeutuu laatu. Ja... Niin, niin periaatteessa, että se saisi lähteä ilmoitteeksi menee. En tiedä, mä, t t tästä mä en ole varma, että kuinka, kuinka varma tämä on, mutta... Tota... Toi on kyllä, mikä. Ihan siis niin, mutta mut, mut, sehän tässä on hauskaa, kun mä mietin, kun valmistauduin tähän tämän päivän jaksoon, niin Barsenolla sujuu kentällä, mutta kulisseissa kuohuu. <laughs> onko, se, onko se tämän päivän jakso? Kyllä. Okay. Tämä oli vähän tuollainen niin teikäläismäinen niin otsikoitaan. <laughs> mutta hei, se sanoit, että Raja Kaana tulee seurana vastaan, ja sieltä tulee vastaan Hames Rodriguez. Kyllä. Se oli vittu semmoinen. Se Ky oli kuitenkin Copa America yksi parhaimpia pelaajia, niin kuin menneen Copa Amerikan parhaat pelaajia, niin siirtyy Raja Kaanoja. Oli taas kyllä niin yllättävä siirto, että... Oli. Mutta kiva nähdä James takas. On, on, on. Ha ja tommoseen joukkueeseen, missä ei käytännössä on muuta seurattavaa, kuin Falkaan kyllä. siellä enää on, niin tota... Juuri näin. Juuri mä, näin. mä en tykkää koko seurasta yhtään, mun mielestä ne on niin viturumat paidat, mä vituttaa aina katsoa niiden Nä, peliä. Näetkö muuten Sironan paidat, jotka oli ihan kuin tuota, Manchester City Joo, paidat? Joo, ei niitä tunnista. Ei, ihan eri kuin viime kaudella. Joo. Ihan hirveet. Niillä oli se Fly Emirates tuossa rivissä. Ihan hyvin hy helvetti. Toivottavasti Joo, menee konkurssi koko... <laughs> ne ei vaiheessa. <vois. laughs> tuota, mä, mä kysyn vielä yhden jutun siirtoikkunaan mitä mieltä pitäisikö siirtoikkunan sulkeutua ennen kuin sarja alkaa? Pitäis. Joo, ehdottomasti. Mä, mä täysin samaa. Ihan, miksi ei? Joo. Minkä, jos, jos siellä surjattaisiin aikaisemmin, niin silloin näiden ihmisten pitäisi siirtää vaan deadlineit aikaisemmaksi. tässä mä... mä se, sekoillaan niin kuin, kun kaksi, kaksi kolme, niin kuin pari viikkoa, jotain sarjoja. niin kaksi viikkoa ainakin pelattu sarjoa, kolme viikkoakin, niin ei eihän tässä mitään järkeä. Mun mielestä yleinen päivänä, että top, top 5 tai ehkä jopa top 8 sarjoille. top joo. 10 sarjoille. eli joku Sloven, Slovenian liiga nyt tuskin, tuskin silleen, että mepä ostetaan nyt tuota kesken joo. olmo, Joo, sille, että niin tutta Eli se menee nyt ilmaisen sieltä. No, mutta <laughs> mut on, niin, niin pitäisi pitäis sulkeutua Kyllä. päivää ennen, kun kausi alkaa, niin siinä olisi semmoinen heku, hekuma päivä. Toll. Ja sitten tota, seuraavana päivän kassarja. Just näin. Mutta pojo, Bundesliikakin alkoi viikonloppuna ja tota, ei yllätyksiä, tai no Stuttgart hävis Freiburgille, se oli ehkä isoin yllätys, mutta ei nyt jäätäviä. Bayer Leverkusen teki Leverkusen, eli lisäajan lisäajalla, tai no taisi olla lisäajalla. Miten voi tulla noin paljon lisäaikaa Leverkusenin joka ikisessä matsissa? Häh? Oikeasti? Mä en muista, mitä siellä tapahtuu. Mä katoin kyllä matsia. Toi alkaa olla vähän niin kuin until we score. Kyllä, kyllä. <laughs> kyllä. S siis, siis sanotaan, että taas Var, VAR esitti aika isoa roolia. Ja mä tuolla meidän Discordissa, jos haluatte Discordiin, niin Instagramin kautta pääsette meidän Discordiin, missä me keskustellaan, niin mä, mä ehkä siellä, toki mä oon iloinen, että Leverkusen voitti ja aloitti kauden, että kaikki Sama. nämä isot voitti, voitti tota, että saadaan hyvä taistelu, mutta kyllä mä on vähän, kun mä katsoin sen matsin, niin taas, mitä mä sanon usein Varrista, että kun sillä ei ole linjaa, kun tuomarilla voi olla tietty linja, ja Varrilla tietty linja, niin sinne ei mene päällekään, joku tilanne ekalla puoliskolla ei ole pilkku, mutta lisäajalla se, pelin lopussa se on pilkko, koska VAR on sitä mieltä, että tämä on ehkä pilkku. Ja sitten kun se tuomari menee kattoon, niin se kattoo sen vaan sinä yhtenä tilanteena, eikä pohdi, että mistä mä oon aika aikaisemmin tässä pelissä viheltänyt. Niin se on, se on, mun mielestä niin väärin. Ja sitä varten varri ei oo. Varri on tekemään niinku clear and obvious error. Eli selvät Vir, tuomarivirheet. Ja nykyään tuomari jättää kaiken viheltämättä ja ottaa, että katsotaan sitten varrelta. Että niin se ei pitäisi toimia. Ei, niin. Mutta hyvä, että Leverkusen voitti jotenkin taas, taas tuttuu Leverkusen ja olisahan ne. ne mun mielestä pelasi ehkä Leverkusen vähän jopa huonosti ajoittain. Leipzig 1-0 voittoa Bokhumista ja siellä taisi, nostinko viime viikon pelaajan nimeltä Nusa? Tostit. Täällä niin 55 minuutilla kentälle 59 minuutin debyytti maali ja voittomaali. Joo, se ihan, oli. ihan, kiva aloitus. Nusalla hyvä debyytti. Kyllä, nusautti. Ja Dorre voitti 2-0 Frankfurtin ja Bayer loppujen lopuksi vähän nihkeen matsin jälkeen Wolfsburgia vastaan 2-3 voitto. En kattonut peliä, mutta tota, sain kuulla, että oli vähän nihkeetä ja taas piti niin kuin tappioasemassa pelaa jonkin aikaa. Ja Joo, siellä oltiin, oltiin aika pitkäkin. Niin ja näin, kurias. mutta voitto kun voitto ja kaikki siis isot, isot aloitti voitolla, niin se on hyvä, että tässä vaiheessa vielä jää. Just näin. Italia-katsaus. Itse katoin Fiorettina venezia ihan sen takia, koska siellä oli niin kuin suomalaisia. Tai suomalainen, koska Pohjanpalo ei vielä pelannut. Mutta Joronen pelasi hyvä, hyvä matsi, kahdeksan koppia varsinkin ekalla erittäin väkevää. Joo, harmi Deheä oli penkillä toissa päässä. Kyllä, mutta ei, en usko, että olisi päässyt loistamaan. Sanotaan, että Fiorentina ei kuitenkaan olisi vähempää maaleja päästänyt, no vaikka Deheä olisi ollutkin maalissa. Joo, ei olisi. Eh, eh, nolla, nolla. <laughs> niin, no okei, se oli Fiorentina kotimatsi, mutta kyllä näytti, venet mutta en tykkää Drakeista yhtään. Onko se Drake joku merkki se? Mit, mitkä pailat ne Ei mitään. Okei, okay, kun Fre- Drakehan pelasti venet sieltä konkurssille Okei, okay. tässä kesän aikana. Niin, tota, nyt ne on siis jollain uudella merkillä ne paidat, mutta on muuten ihan helvetin ihanat paidat. Mä en, en mun, mä tiedän, oon nähnyt paidat, mutta ei oo ole mitään hajua, että se on joku drake homma. Joo, joo, mutta enkä mä tiedä mikä se sponsori on, mä koitin senkin tuossa yhdessä YouTube-videossa googlatella, mutta mä en niin, saanut selvää, että onko se juttu. On, en siis tykkää Drakeista yhtään, mutta on, on taas Venetsiä, ihan mielettömän hienot molemmat paidat, mitä on tullut. Tyylikäs jengi. Mutta joo, pitkä kausi on kun voi olla tulos toivottavasti. Pohjanpalo on kohta kohta tulos, nimittäin ne ihan hirvittävästi sinne fiorenttina pääntyy kyllä vaarallisuutta saanut. Öö, Rooma hävisi ehkä yllättäen Empolille. Empoli on aloittanut hyvin. Yksi voitto yksi tasuri. Ja Rooma on aloittanut tosi huonosti. Cagliaria vastaan tasuri 0-0 ja Empolille tappio, niin on kyllä kaksi semmoista peliä, mitkä no. pitää voittaa. Dybala, Dybala pelasi, öö, mutta softa rankin 6.9 ajan lempinumero. <coughs> niin tota... No joo. Napoli-Bologna 3-0. Siellähän on nyt niin, että onko se Lukaku sinne jo? Joo, mutta ei pelannut. Ei pelannut. Varo, Varo. Joo, taisi se siirtyä jo sinne. Kovaratskeili ja sitten tota, tehnyt 1-1 tauluun. Sitten muuten niin Simeone 90 plus 4 tehnyt, tehnyt sitten se ratkaiseva naula-arvo. Mitäs muuta, Fiorentina menet tosiaan 0-0, Torino-Atalanta Trashers 2-1, Inter 2-0 siellä Darmian ja Kargari 30 Siellä oli mun mielestä, jos en väärin muistan nostan sulle nopeasti, niin Ledsellä, penkillä kyllä, samoja, suomalainen. Kyllä, tämä golfari, ketä livillä, niin sieltä ei kuulemma tarpeeksi saanut fyrkkaa, niin tuli sitten potkimaan palaa. Ah, onko semmoinen golfari? Kalle Samo ja Suomen kakkospelaaja. No niin. Mun jälkeen vai? Sun jälkeen. No Mä olen braai. kuultu paloheinasta että on aika, aika tiukka siellä. No, siellä, siellä on... tota... Siellä tulee niin sanottuja v aika paljon. Paukkuuko se takaita, kun äijä Kyllä, kata... paukkuu. No, ne on käynyt sanoa mulle, että viittikö vähän. Älä viitti. <laughs> tota, Montse Genoa 1-0 Genoalle. Parma AC Milan. AC Milanille tappio, Mehän, tätähän me ennustettiin. Järkyttävä kauden alku. Oh. Milan, siis jos Roomalla hirveä kauden alku, niin AC Milanille kotona Torinoa vastaan tasurikauden avauksessa ja nyt Parmalle tappio, niin voi hyvänen aika. Voisiko antaa tällaisen? AC Milan tukehtui Parmakin kuin Parmassa. Öö, ja sitten Udinese Lazio 2-1. Oliko, pelasko Alexis Sanchez? Eipä pelannut. Toihan oli kova toi, toi Trubin, joo, joskus, Florian Thauvin, eli Florian Tauvin, niin sehän oli joskus kova äijä. Joskus, no niin, tai ainakin se oli semmoinen ikuinen, ikuinen, että milloin se siirtyy niin. sieltä Ranskasta johonkin, milloin se siirtyy. No nyt se on siirtynyt, Juventus pelaa tänään maanantaina, niin sitten huomenna sen tulokset. Kyllä. Siinä oli Italia-kierros. Mennään katsoja kysymyksiin, niitä on muutama. Yksi. Ja sitten toinen kysymys sulle. Täällä on, niin tällainen, on haastava kysymys. Ai saa. Mennään mainokseen kautta katsoja kysymyksiin. Mitä? Eihän toi nyt rike ollut. Tuomarihan on täys Täältä on Maralt meidän vanhalta tota tutulta tullut taas kysymys. Mara kyselee, että moi varsi jengi. Olen tässä kesän ajan seurannut siirtoikkunaa ja siinä pohdiskelessa, kun ette nauhoitelleet, tuli mieleen, että mikä olisi teidän juontani, juontajien toive pelaaja, jonka haluaisitte nähdä siirtyvän joukkueesta toiseen tämän siirtoikkunan aikana? Sen sijaan, että Victor Oshimen siirtyisi Saudeihin, niin mä haluaisin, että Victor poika siirtyisi Napolista johonkin kärkijoukkoeseen. Mielellään La Ligaan tai, tai Valioliigaan. se joukkue voisi esimerkiksi olla Arsenal, ketä kärsi jonkunnäköisestä hyökkäjäpulasta, kun Gabriel Jesus ei saa palloa maalia, Kai Havertz Kai Havertz, joten mä haluaisin nähdä, että Oshimen siirtyisi Arsenalin riveihin. En tiedä, mitä mieltä Arsenal-fanit on tästä, mutta tota, mä ainakin haluaisin nähdä. Eikä paljon kyllä paskaakaan kiinnosta, mitä mieltä Arsenal-fanit tästä on. Viisas tässä vieläkin pohti, että mikä on homman nimi. Enkolo kanta takas Eurooppa. Ei ole huono. Sopis. Sopis aika monelle joukkueelle. Näisin alle. Mä ottaisin ihan Manuunkin kanteen, no, oikein mielelläni. Kyllä, siinä aika mä, tänään, mut, mut tossa, joo, mä, näin tänään TikTokin, missä puhuttiin kantesta, niin ehkä se <laughs> muut sen nyt tässä, mutta en, en, mä keksi muuta. Saatiin Maralle aika hyvät vastaukset. Joo, ihan vitun laadukkaat. Otetaan siirtojaksossa joku vielä. Sitten tota, joku vietä, että... <laughs> Sitten tota tossa mä olin meidän TikTok-livessä, eli me aina maanantaisin, kun me ollaan täällä meidän studiolla nauhoittelemaan, niin laitetaan TikTok-live vähäksi aikaa pyörit, pyörit päälle. Tänään muun muassa vedin pikku hauistreenin tuohon öö, kamera edessä ennen kuin aloiteltiin Yksi, yksi yks tota, öö, TikTok-liven katsojista kysy tällaisen kysymyksen, ja se osoittaa liikaviisille. Mistä saa ostettua liigaviisan käytettyjä sukkia? Kalsareitakin kysyttiin, mutta tota, tämä sukat tuli ekana, niin me otetaan nyt, nostetaan sitä. Jaa, no laittakaa vaan tuota viestiä. Viestiä tulemaan, niin sovitaan hinta, mutta kyllä ne siitä varmaan Neljästä kympistä ylöspäin lähtee. Adidakset on vähän kalliimpia. tota, että Pesusienethan myytiin loppu viime kaudella, niin tämä nyt käytetty tsukat on tämän, kauden tuote. Vai, sopii mulle. Mulla löytyy. Mulla on aina, aina sandaalit jalassa, niin nämä on sopivan likaisia. Tässä oli tämän viikon varsi. Muistakaa laittaa meidät seurantaan Instagramissa, TikTokissa ja joka ikisessä kanavassa. Varsinkin nyt muistakaa mennä kaikki YouTubeen, koska vähän ajan päästä siellä koliseen niin sanotusti kivaa kolinaa, niin kuin nämä tietyt golfarit sanoo meidät löytää nimellä varsi.podcast Liikaviisas löytyy samoista kanavista nimeltä Liikaviisas ja allekirjoittanut nimellä H. Paronen. Meidän editoija Eero katsoo tuolla lasin toiselta puolelta, että nyt on aika laittaa turpa tukkoon, joten minä lopetan tältä osin ja Liikaviisas toteaa fluentilla italian kielellä. Mä oon ajatellut, että jos mä olisin tällä kaudella jollain muulla sanalla. No ihan sanon millä kielellä haluat. Adieu. Varsi, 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 Varsi,